Se paikka oli aika haastava, koska se tontti sijaitsee keskellä RKY-aluetta. Eli rakennuksen piti tietysti soveltua tämmöiseen urbaaniin kaupunkimaiseen ympäristöön. Jouduttiin kaivaa vähän syvemmältä, sitten sieltä paljastui vanhoja perustuksia, koko tontti täys. Eli me myöhästyttiin siinä aika pahasti. Mä oon Mari Koskinen, mä toimin Helsingin kaupungin projektinjohtajana, eli mä vedän näitä kaupungin isoja toimitilahankkeita. Taustaltani mä oon arkkitehti. No me tarvittiin Mäntymäelle väliaikainen päiväkotirakennus väistötilaksi. Ja me lähdettiin kilpailuttamaan se ihan niin kuin me normaalisti kilpailutetaan tällaiset väistötilaprojektit. Se paikka oli aika haastava, koska se tontti sijaitsee keskellä RKY-aluetta. Eli ollaan Etutöölössä. Ja siinä on ympärillä näitä meidän legendaarisia rakennuksia. Lähimpänä on Olympiastadion ja sitten siinä on lähellä myös Mäntymäen kenttä ja kisahalli. Eli rakennuksen piti tietysti soveltua tämmöiseen urbaaniin kaupunkimaiseen ympäristöön, mutta toisaalta se ei saanut viedä liikaa huomioon näitä meidän merkkirakennuksilta. Se tontti oli teknisesti haastava, koska se on ollut tämmöisessä teollisuuskäytössä tähän asti. Siellä oli olemassa oleva vanha jäteveden pumppaamon rakennus, joka oli tosi huonossa kunnossa. Ja pitkään mietittiin, että säilytetäänkö se siinä tontilla vai puretaanko se. Lopulta päädyttiin sitten purkamaan. Ja se asetti aika paljon reunaehtoja siihen, että minkälainen rakennus siihen tontille voi tulla ja miten se voi siihen tontille sijoittua. Mä oon Juha Laine ja olen täällä kaupunkiympäristötoimialassa Helsingin kaupungilla projektipäällikkönä ja mun työtehtäviin kuuluu toteutussuunnittelun vaiheesta luovutukseen asti ja vastaanottoon asti. Nyt lähtötilanne tässä projektissa oli minun osaltani se, että siellä oli jo tontilla alettu poistamaan näitä pilaantuneita maita ja kun oltiin saatu maatyöt tehtyä ja sitten se paalutettiin, teräspaalut tehtiin ja sitten sen rakennettiin niiden varaa teräsarina, minkä varaa sitten nämä kontit asennettiin. Kaupunki asetti aika tiukat vaatimukset tälle paviljonkirakennukselle. Meillä oli toisaalta käyttäjätoimialalta tulleet vaatimukset, eli sieltä päiväkotitoiminnasta. Sitten meillä oli teknisiä vaatimuksia, eli osa näistä vaatimuksista oli sellaisia, mitkä oli paljon tiukempia kuin mitä esimerkiksi rakentamismääräykset edellyttäisi. Ja sitten me asetettiin totta kai kaupunkikuvalliset ja arkkitehtoniset vaatimukset, jotka tuli tästä keskeisestä sijainnista. Yhteistyö Modulan kanssa sujui oikein hyvin siinä suunnitteluvaiheessa. Jonkun verran jouduttiin tekemään pieniä viilauksia suunnitelmiin, tuli erilaisia jatkovaatimuksia lähinnä rakennusvalvontavirastolta ja toki myöskin käyttäjältä. Ja ne saatiin kaikki kyllä ihan aikataulussa ratkaistua. Tarjouskilpailun jälkeen me istuttiin alas Modulan kanssa ja katsottiin, että minkälaista rakennusta he olisivat meille nyt sitten tarjoamassa. Katsottiin, että täyttääkö se meidän toiminnalliset ja arkkitehtoniset vaatimukset. Ja jonkun verran sitten yhdessä meidän käyttäjien kanssa sitä rakennusta jumpattiin. Ja siitä saatiin sitten se lopullinen kokonaisuus. Modulolla oli mukana tässä omat arkkitehdit, jotka on sen rakennuksen sitten viime kädessä suunnitellut. Asennustyö alkoi silloin, se alkoi helmikuun alussa. Ja silloin sovittiin aikataulu, että pitää olla sillä lailla valmis, että toukokuun 2. päivä pääsee lapset sisään muuttamaan. No, aikataulu Modulon osalta meni erittäin hyvin, piti kutinsa. Et siinä mielessä meni ihan hyvin ja työmaaminen oli joutuisa ja ammattitaitoista työvoimaa oli. Modulo oli erittäin joustava ja piti aina se, mitä lupasi. Se oli semmoinen positiivinen, että ei voi mitään kuin kiittää vaan. Ja työjohto oli asiallista ja osaavaa. No, Modulon laatu oli minun mielestäni korkeata. Se on erittäin hyvälaatuista ja siis ei sieltä sisätiloista ei löytynyt pinnoissa mitään huomautettavaa. Mun mielestä rakennus on tosi onnistunut, se istuu siihen paikkaan hyvin. Se täyttää ne toiminnalliset vaatimukset, mitkä meidän käyttäjätoimiala on siihen asettanut. Erityisen hyvää siinä rakennuksessa on suuret ikkunat, eli myös pienet päiväkotilapset näkee sieltä rakennuksesta hyvin ulos.
Sisätiloissa on käytetty tosi onnistuneesti värejä. Aika moni tilatoimittaja toteuttaa sisätilat valkoisena. Ja tässä kilpailutuksessa me ei erityisesti pyydetty värejä sinne sisälle. Me ajateltiin, että se saattaa ehkä tehdä tarjoamisen hankalammaksi tai nostaa hintaa. Mutta se oli meille positiivinen yllätys, että sitten toteutuksessa kuitenkin niitä värejä oli käytetty. Yhteistyö Modulan kanssa oli ihan sujuvaa. Asioihin tartuttiin musta oikea-aikaisesti ja kaikki ne muutokset, mitä suunnitelmiin tarvittiin, ne tehtiin. Ja lopputulos on mun mielestä ainakin ihan tosi onnistunut. Tämän projektin puitteiden, läpimenon jälkeen, niin Modulun kanssa meni kaikki asiat niin hyvin ja sujuvasti, että voin suositella muillekin Modulun käyttöä.